No niin, Robin. Tiedätkö missä Sham? Se taisi mennä vessaan. Hae bet. No niin. Mikä on parempi harrastus? Lentopallo vai koripallo? Koripallo ehkä. Okei. Sham tuli vihdoinkin. Missä sä olit? Vessassa. Okei. Oliko 2 vai 1? 2. Pommittiko Joo, se pommitti koko talon. pommititko vessan? No joo. Miten noi uskaltaa? Kattokaa noita. Kattokaa ehkä, mä nyt zoomaan, niin sitten voitte nähdä. Kattokaa tota pyörää, mitä nyt tulee. Nää jätkät oikeesti. Rankas, bitch. No niin. Kattokaa tota skuutteria, miksi se on tossa. Damn on hieno. Vois kyllä mennä joka puolella. Eikö se oo hieno poja? Eikö se oo? Joo, se takalamppu on irti aika kyllä. Oh. No niin, Hei, mä menen nyt vaan tonne. Ei voi siinä. mennä vaan. Ei. Te 2 menette yhteen ja mä menen yhteen. Ei mene 2. Ei, kos... Tähän. Ottakaa. Miten me saadaan tässä vauhtiin nyt? En tiedä. Miksi Sham sä oot noin surullinen? Eikö saa olla? Eikö sun pitää työntää tätä? Niin tälleen aina kun se tulee... Ei niin kovaa, koska sitten me voi käydä. Eikö sä kuvaat ja kysy kysymyksiä? Koska mä voin Joo, mutta minne me ollaan nyt menossa? Urkille. Mitä me teemme siellä? Katsotaan peliä. Hae bet. Tiedätkö mitkä pelit? Eikö se sano? Eikö me kysytty jo sitä tuolla? Joo, mutta meni video pieleen. Joo. Mitkä pelit? No Toto vastaa Paiha. Hae. Ketä luulette voittaa? Ketä luulet voittaa? En mä tiedä, ehkä Tuttoa, koska se johtaa jo 2-0 olisiko ollut, mutta ehkä... Joo. Ketä sä luulet voittaa? Se maalivahti oli hyvä, mutta kun siellä ei ole puolustajia siellä. Niin, siellä ei ole niin hyviä puolustajia. Mutta silti Paiha on tosi hyvä joukkue. Niin. Eli kysytkö kysymyksiä? Joo, kysyn. No niin. Ketä on luulet voittamassa? Paiha. No, se on silti häviöllä ihan just. Tehdäänkö pojat live? Live? Joo, live. Okei, me teemme live. Nyt te voitte katsoa meitä liveissa, jos te haluatte. Moikka! Vähän vielä yksi. Moikka!